Sarjan voittaja Mao Asada Japanista on aloittanut kautensa komeasti takkuiltuaan sitä ennen edellisvuosina hieman vammojen kanssa, mutta tällä kaudella hän on päässyt vauhtiin, osannut optimoida taitonsa siten ja taktikoida oikein, että nuo kilpaohjelmat ovat tuottaneet haluttua tulosta. Ja näin sitten Mary Poppins, Maija Poppas tunnelma. Ikiihastuttava Maija Poppanen Mao Asadan tulkitsemana onnistuu kyllä täydellisesti. Kaksi kertaa maailmanmestaruuteen yltänyt japanilaistähti on kovassa vauhdissa tällä kaudella. Tästä GP-sarjan finaalista oikeastaan vain puuttui maailman huippu Italian Carolina Kostner ja Korean Juna Kim, jotka varmasti tulevat vielä tällä kaudella ainakin lupaustensa mukaan